Niklas Hagman, Toronton pelaaja, pistää sitten homman liikkeelle ja toivottavasti Nikke laittaa myöskin kiekon häkkiin, kun ensimmäinen ampuja kolmen satsista tulee Hagman ja Messing hoitaa tilanteen mailallaan. Siinä yritti Hagman sivulle viedä, mutta niin kuin näkyy, niin Messinin loistava maila pelaaminen tässäkin tilanteessa selvittää homman. Ja sitten Alja Kanttonenko. Kädet käyvät kuin entisellä mateen pyytäjällä silloin, kun mennään talviverkoille, kun pitäisi aika nopeasti toimia, ettei kädet jäädy. Alja Kanttonenko vastaan Pekka Rinne. Ja mikä on Antonenkon ratkaisu? Se tulee tässä näin, ja se on häkki. Kyllä se on kova poika tämä Olje Kanttonenko viimeistelemään, siitä ei pääse minnekään. 37-vuotias Venäjän pääsarja pelaaja, katsokaa mikä on kylmän viileä ratkaisu. Se ei jätä Pekka Rinteelle mitään mahdollisuuksia, jos joukkue tämä voittaisi. Se olisi sen jääkiekkohistorian yksi suurimpia voittoja. Sitten Salt Lake Cityn olympiakisoja. Sitten Petteri Nummeli, nyt on Petu pakko pistää kiekko häkkiin. Ja Petteri Nummeli näyttää, että näin se homma käy. Todella näyttävä suoritus Nummelinilta. Ja näin rankkarikisa on tasan 1-1, mutta sieltä tulee sitten Valko-Venäjän. Dimitri Melesko komennetaan Valko-Venäjältä. Vähän odumpi nimi tähän, ettei Grabowski ja Pantosie. Melesko tulee, mikä on hänen ratkaisunsa. Ratkaisu on se, että siitä ei maalia tule. Peli on tasan. Kolmannet vetäjät ensin jäljellä. Ja Suomen kolmantena vetäjänä, kun katsotte vielä Meleskon ratkaisua, on ehkä pieni yllätyskortti. Hän on Jarkko Immonen. Kädet kävivät varsinaisella pelijällä Jarkko Immonen vastaan Andrei Messin. Immonen tulee tilanteeseen ja nostaa hienosti rystöpuolelta häkkiin. Loistavasti lyö Jarkko Immonen kiekon häkkiin. Ja siinä kestävät Immosen paineet loistavasti tämän tilanteen. Ja valinta on kova, mutta Jarkko Immonen näyttää, että tänne vai vastuuta, niin täällä on mies, joka nostaa kiekon aivan sinne maalin kattoon. Ja sitten Mihail Grabowski. Tässä on ensimmäinen ratkaisu. Paikka. Kumpi tämän ottelu voittaa? Ratkeako se tähän? Nimittäin vastakkain ovat nyt sitten Mihail Grabowski, yksi ottelun haamo Valko-Venäjältä ja Pekka Rinne. Sieltä lähtee Grabowski hiipien kohti maalia. Pekka Rinne tulee vastaan. Grabowski ja vie ja uittaa kiekon aivan samalla tavalla kuin hän teki siinä ottelussa Slovakiaa vastaan. Nyt siinä ei vain tapahdu mitään muita merkkejä. Katsokaa tätä ilmiömäistä taituruutta. Antonenko, ensimmäinen ratkaisu oli suora veto. Ja nyt sitten muistetaan se, että nyt ammutaan vain pareittain. Eli jos toinen epäonnistuu, niin toinen onnistuu, peli päättyy siihen. Nyt on Pekka pakko ottaa kiinni ja Antonenko vetää kylmän viileästi hirmuisen pommin maaliin. Kyllä nämä kaverit ovat. Antonenko jälleen kaksi tehtyä maalia. Ja nyt on pakko tehdä maali. Nyt on pakko tehdä maali, kun Antonenko vielä kerran ei anna mitään mahdollisuuttakaan maalivahdille. Kyllä tämä kaveri osaa rankkarit laukua. Ja sitten Petteri Nummeliin. No niin, Petu. Nyt vaaditaan sitten joukkueen varakapteenilta näyttöä. Sieltä tulee Nummeliin ja lähtee liikkeelle. Messin on vastassa. Ja ei onnistu. Valko-Venäjä ottaa tässä ottelussa voiton.